Joukko. Siirtymään välittömästi tuonne K6:lle, jotta päästään sitten hetken kuluttua aloittamaan. Ja kisa kioski on tässä. Ihan hetken kuluttua käynnistellään tuo K6-mäen mäkiosuus. Ja heti vuoroon ensimmäisenä kilpailijana Matilda Purtsi Lahden hiihtoseura. Seitsemän ovat nyt pohjapisteet, kun Aaro Sturberg, Paimion urheilijat, liukuu jo mäestä alas ja komeasti sinne samoille lukemille suurin piirtein. Sturberg 3,5 metriä epävirallisesti ja pisteet 90 pituudeksi Sturbergille ja se tuottaa siis 90 pistettä. Luka Yliriesto, Kouvolan hiihtoseura numero 23. pistettä Aaro Sturberg johtaa 90 pisteellä. 24 Petrus Laine, Kouvolan hiihtoseura. Petrus. 2,4 pistettä. Kouvolan hiihtoseuralaisilla jatketaan 25 numerolla Eelis Nokkanen. Hyvä Eelis! Ja kilpailu kärkeen Eelis Nokkanen 91 pistettä. Jalo Keskinen Lahden hiihtoseura. Ensimmäisen kierroksen päättää Eino Fröberg, Paimion urheilija. pistettä Eino Fröbergille ja näin ensimmäisen. K6-mäessä toinen kierros ja kilpailun kakkoskierroksen avaa Matilda Purtsi, Lahden hiihtoseura. 3 metriä ensimmäinen hyppy. Yhteispisteet 176,2. Aaro Sturberg 90 pistettä ensimmäisestä hypystä 3,5-metrisestä ja nyt hän on vuorossa. Ja puoli pistettä Sturbergille johtaa kilpailua Luka Yliriesto, Kouvolan hiihtoseura vuorossa. 2,5 metriä ensimmäisellä. Vuorossa Petrus Laine, Kouvolan hiihtoseura 2,5 metriä ensimmäisellä. Kolmen metriä. 169,6 pistettä. Vuoroon avauskierroksen jälkeen kärkipaikalla ollut Eelis Nokkanen, Kouvolan hiihtoseura. 183,5 Aaro Sturberg kakkosena. Jalo Keskinen hyppyvuoroon 3,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Yhteispisteet 173,7 ja on tässä vaiheessa neljäntenä
kun kilpailun päättää huipentaa Eino Fröberg Paimion urheilijat. Metrin hyppyyn. Lähtevät sitten juoksijat matkaan. Ja H70-sarjassa Jere Kukkonen ensimmäisenä liikkeelle. Hänen peräänsä 1.28 Aapo Komonen. Tyry Keskinen 3.04. Anton Majander 3.07. Olli Koponen 3.11. Tyry Kykkänen 3.27. Matias Koponen 3.46. Ja sitten Misa Vilmin, Kohermanin, Lehtinen, Karvittain, D-Pilkupenttilä. Mulla Kähkönen, Rakel, Karhumaali, Yviinikla ja Aino Kanervala, Aleksanteri Kurtsi. Siinä on. Ja kolmantena Matilda Purtsi, Lahden hiihtoseura. Petrus Laine hävisi tänään 2 sekuntia kärkeen ja Matilda Purtsin ero 12 sekuntia. Neljäntenä Eelis Nokkanen, Kouvolan hiihtoseura. Viides Eino Fröberg, Paimion urheilijat. Kuudes Luka Yliriesto, Kouvolan hiihtoseura. Ja seitsemäs Jalo Keskinen, Lahden hiihtoseura. Ja näin vielä yhteispotretti Hietun ja Antin kanssa. K6-sarjalaiset. Ja aplodit tietysti tässä kohdassa paikallaan näille koville urheilijoille.